tämä ei ole mikään sijoituspalveluyritys, eli tämä on puhtaasti valmennusyritys. Meillä ei ole mitään sijoitustuotteita myytävänä. Eli keskitytään puhtaasti siihen, että miten saataisiin tehtyä ihmeitä sen tavallisen ihmisen talouteen. Miten saataisiin rahat riittämään paremmin, mistä löydettäisiin rahaa sijoitettavaksi. Ja opetetaan sitä, että miten se raha toimii. Ja sillä tiellä ollaan tämä 3 vuotta tässä nyt häärätty. Se, mistä kannattaa aloittaa, on se, että ensinnäkin asioista kannattaa ottaa selvää, eli pitää opiskella. Se on ensimmäinen asia. Rahasta on paljon tunteenomaista tietoa, joka ei sinänsä pidä lainkaan paikkaansa. Ja yksi esimerkki tämmöisestä on se, että kuvitellaan usein, että säästäminen on järkevää, mutta säästäminen on itse asiassa melko typerää. Eli kannattaa opiskella, kannattaa käydä seminaareissa, ja toinen asia sen jälkeen on se, että kannattaa alkaa tehdä niitä asioita. Eli tämä on kuitenkin vaurastuminen ja sijoittaminen, ne on kontaktilajeja, niitä ei voi oppia pelkästään lukemalla, vaan pitää tehdä. Me ollaan huomattu niin myöskin, että kun ihminen alkaa sijoittaa, euroja menee pelipöydälle, niin tavallaan se oma taloudellinen älykkyys kasvaa, kun ne omat rahat on siellä. Eli sitten kun on otettu selvää, niin sitten lähdetään tekemään. Lyhyesti siitä syystä, että yhteiskunnassa on tapahtunut aika paljon muutoksia. On siirrytty tästä teollisesta yhteiskunnasta tietoyhteiskuntaan, jolloin se tieto on kriittisempää kuin niin kuin fyysisen työn tekeminen. Tai se, että tehdään 8-4 se työ ja saadaan siitä se palkka. Sen lisäksi ihmisten täytyy nykyään ottaa jollain tavalla kantaa myös eläköitymiseen, terveydenhuoltoon, koulutukseen ja muihin tämmöisiin asioihin, koska väestörakenne on muuttunut, ikäjakaumat on muuttunut ja yhteiskunnan nämä tukiverkot ei riitä todennäköisesti kaikille. Eli ne tulee riittää vain niille, jotka epäonnistuu tässä omassa pyrkimyksessään vaurastua ja hoitaa se oma ruutukunto. Monesti ajatellaan, että vauraus on pelkästään rahaa tai se, että on niin kuin paljon rahaa, mutta vaurauteen liittyy muitakin asioita, muun muassa terveys, ihmissuhteet ja itsensä kehittäminen. Onnellisuus on peräisin kasvusta. Ja se, että yleensä jos katsotaan, että mitenkä tavalliset ihmiset tätä asiaa jäsentää, niin monesti on niin, että se eurojen puute itse asiassa vie huomioon näiltä oikeasti tärkeiltä asioilta, kuten terveydeltä ja ihmissuhteelta. Ihmiset koittaa ensin työssä käydessään niin vaihtaa kaiken terveyden ja ajan rahaksi. Ja sitten kun ne jää eläkkeelle, ne koittaa tehdä sen diilin toisinpäin, että ne vaihtaa kaikki rahansa takaisin terveyteen. Nyt ensinnäkin tästä täytyy erottaa 2 asiaa toisistaan, sijoittaminen ja säästäminen. Kun puhutaan omasta taloudesta, niin ylijäämän luominen on aivan välttämätöntä, eli tulojen täytyy olla suuremmat kuin menot. Ja kun puhutaan siitä, että mitä sille ylijäämälle tehdään, se voidaan säästää tai se voidaan sijoittaa. Nyt säästämisen ongelma on se, että kun me säästetään rahaa, niin meillä ei ole minkäänlaista merkittävää korkoa korolle kasvua. Ne tuotot on hyvin pieniä. Ja toinen ongelma on se, että kun me säästetään valuuttaa, niin se valuutan arvo tarkoituksella laskee vuosi vuodelta. Eli ei kannata säästää sellaista, jonka on tarkoitettukin, että sen arvo laskee vuosikymmenten yli. Kun taas fiksu sijoittaja pystyy laittamaan rahaa semmoiseen, jonka arvo nousee, jopa hyötyy inflaatiosta. Ja tämmöisessä taloudessa säästäminen on typerää. Jos mä annan esimerkin, että silloin vuonna 1980 sulla olisi ollut säästössä 100 000 markkaa. Se olisi ollut silloin erittäin suuri summa rahaa. Tänään, jos sun koko eläkesäästöt on 17 000 euroa, sä oot tosi pulassa. No, sanoisin niin, että ei kannata tulla, jos tuntuu siltä, että maailmankuva ei voi parantaa ja oppiminen ei kiinnosta, ei halua kontakteja eikä halua parempia tuloksia. Mutta siinä on nimittäin se vaara, että kun tulee seminaariin, niin siellä voi pian jotain tapahtua.
Mutta siinä tapauksessa, jos haluaa tuloksia, haluaa verkostoa, niin kannattaa tulla. Joskus on ihmiset sanoa, että tämmöiset seminaarit on kalliita. No, sä voit myös kokeilla tietämättömyyttä, se muuten vasta kallista onkin.